Ykkösenä listoilla on Ruotsi. Se, jossa olen mennyt ohi, että Ruotsi edustaa vuoden 2012 voittaja Euroviisu Queen Loreen. Onko se tylsää, että joku, joka on jo voittanut, on mukana? Onko Tattoo liian samantyyppinen biisi kuin Euphoria? Mitä mieltä te olette? Israelin edustaja Noa Kirel on jo superstara. Pop-tähti, näyttelijä, on ollut talent-ohjelmatuomarina, on superiso somessa, tosi upea esiintyjä ja tanssia, niin kuin Unicorn-videossa esimerkiksi nä. Musta tämä biisi on täysin siis silleen K-poppia. Joku Blackpink meets Sia tulee jollain tapaa vähän mieleen. Pohjoismaista myös Norja lukeutuu ennakkosuosikkeihin. Norjaa edustaa norjalais-italialainen Alessandra, jonka edustusbiisi Queen of Kings on jo tässä ollut iso hitti. Ja joka on tämmönen voimaannuttamis-anthem, jossa kuuluu kaikuja sailorilauluista ja norjalaisista folk-musiikista. Ja Ranskan upealla Zara voi loistaa tänä vuonna, kun ei ehkä oo juuri muita sellaisia Euroviisu-diivoja.